Sä oot OP. Näin! Teillä oli mun taakse tossa. Mitä sä selität? Hatchet. Ei mulla kluka. Tuu tänne näin. Moro! Moi. Oh no. Mä oon nyt teidän välissä, sad bitch. Jakka noita. Miksi vittu se potki? Vittu. Mikä toi merkki? Siinä oli nuoli mun päällä. Niin, kun se on se headshotti. Ihan Tullu vittu tänne. vaan tee omaa sinne. Takana. Ui vittu. Tapetaan Max. Tapetaan vaan Max. Samaa mieltä, sillä oli OPA. Mitä OPA se? Teillä on kummallakin naitit. Mitä helvettiä? Riku hei, Riku tuu tänne. En mä tai. Ai vittu. Ois sun varpaaseen. Nyt sä kuolet. Enkä kuole. No tuu tänne vittu. Katsotaan. Ei vittu, mä blokkasin liian aikaisin. Afki. Ei vittu, joku saa sen. Se matsi, hä? Vittu, kyrmänuppi siinä. Vittu! Onko perseeseen sun? Vittu homo. Voi vittu. No niin, vittu kyrmä. Mitä mä Welcome to the team. Se palaa se talo. Oliks pakko sanoa? Kiitos. Oh sorry. Kiitos. Kiitos. Aivan mainio. Excellent. Tarvii 10. Joo oikein, lopettaa. No nyt mä oon yksin täällä, no niin. Hyökätään se kipu, Mostus ei 2 kertaa. Max takana. Joo. Hyvä oli. Mitä vittua, mulla on 2 yhtä vastaan. Saatana. Mitä? Kuole saatana. No tapa se, Varo tapa. takana on naitti. Se on 2-3 tapana. Siinä oli 4 niitä. Ei. Vittu pas. Se kuulostaa ihan joltain no-scope jutulta. Niinku no-scope. Ja sit on no-skip.